Hei, minä olen Mikko ja me ollaan Antarktiksen lämmössä. Tässä on monta lomavinkkiä sinulle. Voit hautautua ylellisen kylmässä lumessa. Auttakaa, mä kuolen tänne! Auttakaa! Kuten näette, hän ihan huutaa, kun on ihanissaan. Seuraava lajimme on ihan selvästi yksi suosikeista, kiipeilyä. Ei kiipeilyä, kai tajuatte, kiipeilyä. Auttakaa, mä tipun tänne. Eli siinä näitä yhden tosi hyvän tavan viettää lomaa. Mutta vielä on 3. Kyllä niitä on enemmänkin. Lumihirviön metsästys. Kiitti lumihirviö. Makoisa. Hyvin makoisa. Siinä on yksi maailman huikeimmista lajeista. Mutta on niitä vielä monta. Haluatko nähdä lisää? No sehän on aivan selvä. Mutta tämä on vaan meidän ohjelmamme sponsori. Tästä tulee vielä oikea ohjelma. Haluatte tietää sen nimen? Etti, koska se tulee kohta. 3 hyvin vittumaista jätkää. Antarktiksella. Hei Matti, missä Kossu? En tainnut ottaa Kossua mukaan. No sinähän noet Kossupulla. No enhän noe Kossupulla. No sen on pääsinä, että tää Kossupulla on korkealta. No niin se on. No etkö se sitten noe Kossua? No taidan minä kossukeitin olla. No Matti, annapas Kossua. Okei. Makoisa. Hyvin makoisaa Kossua. Mutta missäs meidän Pelle? No en minä tiedä. Ehkä hän on tuolla. Ei missä? No tuolla. Ei kossukeitin näe mitään. No ois sinä sitten hiljaa, Matti. No Teppo ihan yksin. No enhän ole hiljaa. Enkä ole Matti tai Teppo. No entä olet kurahakke? No se on sitten selvä. Mutta ottaa tuo vittu Pelle tuolta. Seikka on saletti. 3 saatanan kossukeitin. 3, 2, 1. Veto, hop ja hop. Mahtavaa, Pelle, olet elossa. Niin, hyvin mahtavaa. No, minulla ei ollut yhtään mitään hätää. Ai ei vai? Anteeksi, ei minulla ole yhtään mitään hätää. Ai ei vai? Jaaha, no sitten sinä voit mennä tuolla poimimaan parsaa. Mutta ei Antarktiksella kasva parsaa. No kasvaahan siellä, kun on vaan vittu etin. Okei, kello on noin 10 yöllä, eikä tiedä missä vitussa minä olen. Kuulen outoja ääniä esim. Ja ne tulee jossain hyvin oudosta paikasta. Nyt minua jokin kutittaa tosi paljon. Se tulee minun selkäni takaa. Mikä vittu toi? Päiväkirja. Sinä kameramies. Niin. Jos minä kuolen, lähetä tämä minun 2 vittumaiselle ystävälle. Tavataan helvetissä. Mitä helvettiä, se on jätti. Pitkästä aikaa, kaveri. Mites ne tänne? No, minä eksyin kyllä aivan oudosta suunnasta. Minä asun Antarktiksella. Ai, minä luulin, että sinä asut Kossubaarissa. En. Minä muutenkin sanoin, että Kossumäellä. Ai niin, minulla on niin jakaileva muisti. Selvä. Mutta vittu, minua on nälkä ja minä syön sinut. Älä nyt. Muista sinä, että minulle velkaa. Ai niin, jos en syö sinua, saako velat pois? Saat. Selvä, en syö sinua. Jo niin, olkoon. 4 itse asiassa 3 vittumaisen jätkän ja toisen vittumaisen jätkän vittumainen jättikaveri. Joten jatketaan seikkailua. Helvetti tekee mieli kossua. Ei ole parsaa, ei voi tehdä kossua.
Sitten piimää. No parsaa, ei oo parsaa, ei voi tehdä piimää. No voi vittu, perke porke. No, vaikka sun päijät. Vaija kuolla. Aha vittu, nyt mä hakkaan Mannerheimi. No et vitussa hakkaa. Se on mun hyvä ystävä. Aha, no siinä mä hakkaan sun. En mä tiedä ketä mä hakkaan ketään, vaihdetaan tähän keten Rikstein normaali. No höpsis, en hakkaa ketään. Paistan torttua. 10 minuutin päästä Jakin, itse jätin, nimimerkki Jakki ja Pelle luona. Miksi vitussa me tässä seisotaan? Ei mitään ideaa. Vaikka et ota siellä Säs on nyt. Fatality. Jura for children. Nämä. Hyi vittu meikin naamassa saatana. Hyi vittu. Hyi vittu saatana. Apua. Jätti yritti syödä. Pelle, älä vittu selitä. Katso vai. Mitä vittua? Mitä paskaa? Ai hemmetti. Ei. Mitä vittua? Saatana! Pitkä kärsä! Kuolkaa saatana! Mitä on? Mistä lähtien jäteillä on ollut voimia? Ai vittu! Ei! Älä! Ei! Minä poisin sinne torttua! Nyt minä suutuin. Kossu voimaa. Muodostaan kolmio sen ympärillä te sekoa. Äiti, nyt minä maadun lumeen, koska sekoan. Ei, kielit, älkää teikö sekavaa. Ei, seis. Ei, älä. Ai vittu. Me taidettiin voittaa se. Ehkäpä. Niin taidettiin. Nyt kuka oletkaan, Teppo? Niin, Matti. Ja vittu mä en oo mikään Matti, vaan mä oon vittu Michael Jackson. No, sehän on selvä. Olet Pirkipork. Hei, se oli minun nimi. Niin, minä olen Michael Jackson. Ai niin, unohdin. Kuulostat muuten aika loppujen lopuksi Marja Tyrneeltä. Se on aivan totta. Mitäs vitusta me päässään pois? Oh my god. Miten? No, kossuvoimilla. No, ei se näy mennyt. Teleportti. Kotiin mennään! Terve! Muistakaa, että kaikki tämä oli pelkkää sponsoria meidän ohjelmasta. Anteeksi kulkevia autoja, mutta meille tulee tällä hetkellä niin paljon asiakkaita, että se pursuaa rahaa. Nähdään siis joskus. Hei hei! Tihi!